Huomenta päivää. Tässä on meillä tämä lautaipäivä perkele, ei ole niin rankka meno. Kello on 15 niin 12 tässä keitetään kahveita ja muuta ei vieläkään krapuna ole. Täällä ei enää ole. Aamu kahvetta. Ja tästä se lautailta lähtee menee rajulla meiningillä. Rokkana paisteltiin edelleen ja näin. Ei mitään, katsellaan. Ei se oli meikki.